Nyt ollaan tultu Turkuun tänne Intercontrolin, mikä tää on, tehdas vai varasto vai tuotekehitysyksikkö vai mikä? No salainen pääpaikka, jossa tehdään kaiken näköistä kivaa AC- ja DC-latureiden kanssa ja myöskin vähän tuotekehitellään V2G-laturia. Meidän tehdas on tuolla muutaman kilometrin päässä, missä itse tuotanto tapahtuu. Joo, ja mehän tavattiin ekan kerran tuolla Voikoskella Electric Weekendissä. Siellä oli tällainen, ei tainnut olla tämä vaan se toinen laturi siellä. Joo, siellä oli se ihan se perusmalli, että tämä laturi on muuten sama kaksisuuntainen DC-laturi 11 kilowattinen kuin se normiversiokin, mutta tässä on 21 tuuman näyttö kontenttia varten. Joo. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mutta aloitetaan nyt ihan tästä näin, että mikä on V2G? V2G, se on virallisesti Vehicle to Grid ja sillä on, rakkaalla lapsella on monta nimeä, niin sitten tuolla mediassa näkyy V2G, V2H, V2B, Vehicle, eli Vehicle to Home, Vehicle to Building, Vehicle to Load on V2L. Ja kaikilla niillä on tavallaan vähän eri nyanssi, että V2G on lähinnä se, että autosta tai muusta sähkölaitteesta puretaan sitä sähköenergiaa akusta suoraan verkkoon. Tässä V2G:ssä sitä tosi voidaan käyttää myöskin kiinteistöön. Eli se V2H tai V2B toteutuu siinä samalla. Eli ehkä suomenkielinen termi kaksisuuntainen lataus kattaisi useimmat näistä. Joo, se on semmoinen yleisempi ja helpommin ymmärrettävä. Ihan Eli ei vaan laiteta sähköä autoon tai moottorikelkkaan, vaan voidaan myös ottaa sitä takaisin sieltä. Kyllä, ja silloin kun sitä tarvitaan. Joo. No teillä on nyt aika paljon täällä näitä erilaisia lataustuotteita, niin katsotaanko ensin, että mitä kaikkea täältä nyt löytyy? Joo, siis todella tämä Latinki 11 on meidän oma tuote. Sitä me valmistetaan itse, mutta sen lisäksi meillä on sitten ollut jo monta vuotta Alpitronikin Hypercharger, teholatauslaitteet, suurteholatauslaitteet ohjelmistossa ihan tällä hetkellä 100–400 kilowattiin asti. Ja sitten toinen on tietysti nämä ihan perinteiset AC-latauslaitteet sekä Etrellin että Mennekessin, mitä me tuodaan Suomeen. Sen lisäksi se, mikä on ollut hitti osittain lainsäätäjänkin puolesta, on nämä maksupäätteet. Me ollaan itse kehitelty tämmöinen standalone, missä on Peiterin Apollo, mikä ottaa myöskin pinnit huomioon. Ja sitten ihan siis pinniluvut? Pinnit. Silloin kun maksukortti kysyy randomina pinniä, niin tällä Peiterin Apollolla voidaan syöttää se pinni ja se lataustoiminnan ei mene poikki niin kuin näillä vanhemmilla latausmaksupäätteillä. Joo, eli siis tässä ei ole niinku mitään kaapelia, että tämä on sitten niinku siinä latauskentällä se maksupääte. Tämä voi olla ihan standaloneina ja sillä voidaan meidän taustajärjestelmän kanssa hoitaa useampia latauslaitteita. Ja etu on tietysti se, että siellä voi olla latauskentällä useampia AC-latauslaite, DC-latauslaite ja niin edelleen. Että se on semmoinen aika fleksiibeli ja tämä on niin pieni, että tämä on myöskin edullinen. Okei. Mikä on edullinen? Alle puolet siitä, mitä normaalit kioskit. Joo. Mutta mitäs tällaisella V2G-latauslaitteella, niin mitä sillä nyt sitten voi tehdä? Mitä tämmöinen tavallinen omakotiasuja voisi täällä tehdä? No, jos lähdetään omakotitalokäytöstä, niin yhdistämällä auton ja tietysti moottorikelkan tai moottoriveneen sähköisenä, niin hän voi käyttää sitä ihan energiavarastona. Että jos esimerkiksi omakotitalossa on aurinkopaneelit katolla, niin sen aurinkoenergia voi varastoida sinne autoon tai sitten kelkkaan tai veneeseen. Ja tietysti jos puhutaan kausiluonteisesta, niin jos on molemmat kelkka ja vene, niin sitten voi talvella varastoida veneeseen ja kesällä varastoida kelkkaa. No vaatiiko tämä nyt sitten jotain erityistä? Tämä liitetään siis sähkökeskukseen vai mihin tämä laitetaan kiinni? Joo, sähkökeskukseen. Me nähdään tämän laturin rooli niin kuin sen auton tai veneen tai moottorikelkan adapterina. Joo. Et siellä kiinteistön päässä, jos ollaan firmassa esimerkiksi,
niin siellä varmasti on paljon muutakin energiamanagement-systeemiä olemassa. Joo. Että tavallaan meidän pitää integroitua siihen olemassa olevaan EMS:ään, koska tämä keskeinen tämmöinen EMS-funktio, niin sehän hoitaa periaatteessa nämä energiaflowt verkkoon, kiinteistöön, piikkien tasaamiset ja niin edelleen. Joo. Että tavallaan tämä auto, kelkka, venepuoli, niin se toimii siinä energiavarastona ja siinä joko ladataan tai sieltä otetaan tarpeen mukaan. Eli tämän kaveriksi tarvii joku purkki vielä, joka kertoo, että koska laitetaan sinne autoon Kyllä. sähkö. No nyt mulla on esimerkiksi sellainen hybridi-inverteri aurinkopaneeleiden kanssa, niin osaisiko se jutella tämän kanssa? Todennäköisesti ei, koska jos ajatellaan, että kuinka monta inverteriä maailmassa on, niin tuossa yksi meidän partneri kertoo, että heillä on 21 inverteriä heidän systeemiin integroitu ja se ei riitä. Joo. Sanotaan näin, että näitä keskusälykkyys, energiamanagement-systeemeitä, niin niitä on tulossa markkinoille. Joo. Ja mekin tietysti tutkitaan, että miten me saadaan parhaiten integroitua, että otetaanko me osa tämmöisestä EMS-systeemistä myöskin meidän Latinki-boardille, joten se juttelee paljon paremmin näiden olemassa olevien systeemeiden kanssa. Joo. Mutta tämä on sitä kehitystyötä, mitä tehdään päivittäin. Joo. Joo, ja sitten ainakin noissa kotiakuissa, niin niissä tuntuu olevan sitten taas oma inverteri mukana, että Kyllä. sitten ei taas se aurinkopaneeli-inverteri ohitetaan kokonaan. Että. Joo, ja kaikki nämä juttelee vähän omaa kieltänsä, että Joo. sen takia meillä on tuossa laturissa 2 eri kommunikaatioprotokollaa. Näihin paikallisiin laturi puhuu Modbus TCP/IP:tä, eli se paikallinen ohjaus menee sen kautta. Ja sitten kun on olemassa tämmöinen verkko-operaattori, joka todella ottaa sen energian verkon käyttöön, esimerkiksi energiamarkkinoille, niin siellä puhutaan OCPP-protokollalla. Eli silloin tämä operaattori etäkäyttönä tavallaan ottaa sen energian sieltä esimerkiksi auton akusta. Ja tietyltä alueelta, jossa näitä latureita ja autoja on niin kuin puulina, niin voidaan käyttää sitä koko alueen energiavarastoon tarvittaessa verkon, esimerkiksi verkon taajuuden heittoihin tai Joo. muuten energiapiikkien tasaamiseen. Joo. Joo. Mitäs täällä taustalla on jotain tällaisia, mitä nämä on? Oliko nämä jotain virtakiskoja vai? Joo, tässä on myöskin virtakiskot, mikä on semmoinen aika kiinteä osa tätä latausratkaisua, jos puhutaan esimerkiksi parkkihalleista tai taloyhtiöistä, niin siellä tämmöinen joustava virransyöttö, virranjako ratkaisu, niin se tuo kustannussäästöä pitemmällä aikavälillä. Okei. Varsinkin silloin, kun lähdetään tietyllä määrällä latureita liikkeelle, niin voidaan rakentaa se infra virtakiskoilla ja sitten lisätä niitä pisteitä tarpeen mukaan. Okei, eli siis tämä on se kisko, mikä asennetaan sinne parkkihalliin. Siinä on niin kuin erilaisia riippuen virrasta ja jännitteestä, tarpeista. Et yleensä meillä on myöskin siinä sen kohteen suunnittelu mukana. Ja sitten voidaan niin kuin lisätä näitä töpseleitä tai tähän sitten laturi kiinni ilmeisesti niin kuin tähän liittyy. Kyllä, ihan siis riippuen, että minkälaista systeemistä on kyse Joo. siellä paikan päällä. Mennäänkö sitten kattoo tonne? Mennään katsoa, jos autot lataa ja purkaa. Niin. No nyt ollaan tultu tänne sitten niin kuin auton luokse ja nyt meillä on tässä siis Mustang Mach-E GT ja sitten teidän latauslaite tässä. Latinki 11 latauslaite. Ja mitäs me nyt yritetään tässä tehdä? No itse asiassa niin tämä on ihan demotaan tässä, kuinka auton akkua voidaan käyttää energiavarastona sekä lataamiseen että purkamiseen. Okei. Et periaatteessa tällä hetkellä niin kuin näkyy, niin toi auto lataa. Siellä on 9,7 kilowattia latausteho. Joo. Ja meillä on tässä laturissa niin, molemmat AC- ja DC-mittari kaksisuuntaisena, josta näkyy täällä, että kuinka paljon otetaan ja kuinka paljon annetaan tehoa Eli autolle tällä hetkellä. tämä on nyt AC-mittari, eli ton verran otetaan verkosta tehoa 10,2 kilowattia ja tämä oli DC. Se on DC ja se menee autoon. 9,7 kilowattia menee. Joo.
eli sama mikä tuossa toisella puolella näkyy näytössä. Eli 400-500 wattia hukkuu sitten tähän latauslaitteeseen. Joo, eli siinä on kaikki noin mittarien teho, meidän latinkiboardin, eli tämän kommunikaatioyksikön ja kontrollerien kaikkien yhteiset tehot yhteenlaskuttuna, Joo, niin siinä tulee häviöä sen verran. joo, Ja sitten jos mennään tänne tällä kertaa ihan lokaalisti, me voidaan säätää laturin lataamista ja purkamista. Tällä hetkellä se on, niin kuin näkyy, 96-90, ladataan 97 ja siellä näytössähän se oli se vähän vajaa 97, Joo. mikä meni autolle. Ja nyt kun yksinkertaisesti vaan siirretään tässä näytöllä toi säädin tonne, vaikka tässä nyt osuu, että purattaisiin melkein 8 kilowatilla. Ja samalla hetkellä, kun painetaan tuosta nappia, niin tuo laturi vaihtaa purkumoodiin. joo, Ja niin kuin näkyy, niin täällä on 7,9, 7,9 ja 10. Se näkyy tossa, vaihtelee 7,8, 7,9 rinnalla. Ja sitten täältä mittareista näkyy, että 7,7, tämähän menee nimenomaan toisinpäin, että nyt tämä DC-mittari näyttää mitä sieltä otetaan ja toi 7,32 menisi sitten verkkoon. okei. Eli tällä hetkellä se menee meidän tänne. Eli ton verran otetaan autosta ja tämän verran työnnetään verkkoon ja taas se sama häviö. Häviö tällä kertaa toisinpäin, koska nyt puretaan autosta. Joo, Ja se menee tällä hetkellä meidän tonne firman 100 kilowattitunnin energiavarastoon. Että meillä on tässä tämmöinen suljettu systeemi, missä on myös aurinkopaneelit katolla. okei. No mutta mitäs nyt eihän Ford ole tällaista ominaisuutta julkaistu, että se toimisi kaksisuuntainen lataus Mach-E:ssä? Ei, meillä oli tarkoituksena, että tämän koko konseptin kanssa odotellaan näitä VAG-ryhmän autoja, Volkkarit ja Seatit ja muut, jotka on jo aikaisemmin ilmoittanut, että heidän autonsa on kaksisuuntaisia ja se näkyykin sitten tuolla menussa, että Joo, sieltä löytyy kaikki, niin kuin varmaan sunkin ID-bussissa, niin näkyy nämä kaksisuuntaiset ominaisuudet ja he on siinä niin kuin selkeästi edellä. Joo. Ja heidän autonsa toimii tänä päivänä, niin kuin toivottavasti kohta nähdään ihan käytännössä. Ja sitten me kesällä alettiin testaamaan muita merkkejä. joo, Et ihan Tesla, BMW, Polestar, Volvo, tietysti Hyundai, Kia, kaikki nämä toimii Stellantikset. Stellantikset kyllä. Ihan Entäs Opel kiinalaiset? Corsa E, Citroen Jumpy, joo, BYD, MG oli meillä tuossa testissä ihan pari viikkoa sitten. Toimii myöskin ihan kaksisuuntaisesti. Ja se kaikissa toimii vai? Kaikissa toimii, mutta sitten jos ajatellaan sitä varsinaista käyttöä, niin tuossa auton menussa niin suurin osa autoista ei näytä mitään. Joo, Et silloin se auto on fiksu, kun se osaa laskea sen purkamisen joo, niin, että menusta näkee, että okei, että jos nyt jatkan purkamista, niin akku on silloin tyhjä. joo. Eli Ja sitten- pitääkö niinku osassa autoissa vielä tämän latauslaitteen vahtia, ettei se mene liian tyhjäksi se akku vai? Esimerkiksi nämä Hyundai ja Kia, niissähän on jo se V2L-adapteri. Joo, Ja siellä on nämä rajoitteet jo. kyllä. että Siellä voi se 30% 20% on Kyllä. minimi. Et siellä ei tule tätä eteen, mutta esimerkiksi tämä Fordin Mustang, niin tässähän periaatteessa sitä akkua voitaisiin tyhjentää aika pitkälle. Joo, Mutta sitten tässä tullaan siihen, mitä tuossa äsken keskusteltiin, että siinä taas tulee tämä Energia Management Systeemi mukaan. joo, Et sieltä tavallaan valvotaan, kun siellä saadaan tieto auton akun prosenttimäärästä, state of chargeista, niin silloin tavallaan siellä saadaan laitettua niitä rajoja, että auto Aivan. ei koskaan päästä Joo. tietyn rajan alapuolelle. No miten nyt sitten autojen takuut suhtautuu tähän toimintaan? Se on ihan autonvalmistajakohtainen, että Joo, sanotaan, että nämä valmistajat niin kuin VAG-tuotteissa, niin siellä on omat ehtonsa. He on jo ilmoittanut, että se on virallisesti kaksisuuntaisia tietystä softaversiosta ylöspäin. Ja sitten Hyundai, Kia, ne on jo E2L-autoja. Siellä ei ole mitään ongelmia näiden niin kuin akun suhteen. Niin sitten tullaan siihen, että periaatteessa niin tällä hetkellä on hyvä aina tarkistaa, mikä sen oman auton takuupolitiikka olisi. joo, Mutta tavallaan
jos ajatellaan näitä yleisemmällä tasolla näitä viime aikojen uutisia tästä akun käytöstä ja akun käyttöiästä, että kuinka joidenkin uutisten mukaan auton akku kestää kauemmin kuin auto itse. Mm-hmm. Ja sitten tämä kalifornialainen testi, jossa todettiin, että kaksisuuntainen lataus itse asiassa saattaa jopa pidentää akun ikää. Aha. Eli nyt ollaan niin kuin siinä vaiheessa samassa tilanteessa, että jos juo kupin kahvia, niin pidentääkö se elinikää vai lyhentääkö se Minkä elinikää? takia se sitten pidentäisi sitä elinikää? Koska kaksisuuntaisessa latauksessa auto on koko ajan kiinni Joo. verkossa ja laturissa, niin tavallaan se akun tasapainottava vaikutus on pitempi. Että auto on niin sanotussa hiljaisessa latauksessa, Joo. hitaassa latauksessa Joo. kauemmin. Ja se akku pääsee tasapainottumaan. Niin että tavallaan kun ajossa puretaan auton akkuun, niin sieltä monesti otetaan enemmän tehoa kuin tuo 10 kilowattia, mikä Kyllä. nyt. Eli tämä on niin kuin sillai iisimpää purkamista kuin se ajo. Kyllä, Että tavallaan jos se on se 3000 sykliä tai niin sitten tällaisella hitaalla se voisi olla vähän enemmänkin. kyllä. Ja sitten tavallaan se, että kuinka paljon siellä oikeasti otetaan irti, että jos välttämättä ei tarvitse ottaa kuin joku 4-5 kilowattia. Että Niin. se tarve, ja sen takia tuo laturikin on vain 11 kilowattinen, kun se tarve menee sinne niin kuin teho-rangein alapäähän. Joo. Tuossa katsottiin, että se häviö oli sellaisen 300-500 wattia. Joo. Mutta riippuuko se siitä lataustehosta nyt, että ladataanko 3 kilowattilla vai 10 kilowattilla? Siinä on tietty tehohäviö on aina vakio. Joo. Et rehellisesti sanottuna kaikki laturit ladataan tai puretaan, niin tietyn määrän energiaa Joo. siinä välissä. Kyllä. Et se on tavallaan aika lailla vakio, että mitä sieltä otetaan. Joo. No onko nyt sitten jotain autoja, missä tämä ei ole toiminut, mitä te olette testannut? Kyllä sellaisiakin löytyy, mutta sanotaan näin, että kaikki merkit lähtee aina purkamaan. Joo. Ja sitten minuutin tai 90 sekunnin kuluttua se auto laittaa poikki jostain syystä. Siellä tulee joku virhetila tai auto tajuaa itse, että hetkinen, nyt ei ajetakaan, että nyt tapahtuu jotain erikoista, laitetaan Joo. lataus tai purkaminen poikki. Joo. Näkyykö täällä nyt Mustangin näytöllä mitään, kun se purkaa sitä? Tuossa vaan lukee pikalataus, mutta ei muuta. Joo, ei. Suurin osa on tällä lailla, että ne on niinku, Joo. se vaan näyttää sen ja laskee sitten, pienentää shokkia ja laskee tavallaan kilometriä väärin. Joo. Onko nämä maahantuojat tai muut ollut teihin yhteydessä, että meidän tuotteita ette ainakaan saa käyttää tähän vielä? Ei, kukaan ei ole kieltänyt vielä. Joo. Et ennemminkin toisinpäin, että esimerkiksi niin, kun Ford Explorer tulee meille testiin, niin Joo. sehän on kanssa virallisesti kaksisuuntainen. Ja Joo. ennemminkin sieltä on niin kuin kaikilta maahantuojilta ja merkeiltä ollut semmoinen positiivinen innostus tähän Okei, asiaan. hyvä. Että erään merkin automyyjät jopa sanoivat, että hetkinen, että tämähän olisi kiva lisäfeature, että mehän myytäisiin ihan tällä featurella näitä autoja ehkä enemmän. Niin. Mitäs Mercedes? Kyllä. Toimii. Toimii. Joo. Mä koitan miettiä koko ajan, mitä merkkejä ja jäänyt mainitsematta. BMWkin toimii. Joo. No onko sitten niin kuin jotkut vanhemmat autot, että toimiiko vanhoissakin? Toimii. Meillä oltiin justiinsa 3 viikkoa sitten VTT:llä ja siellä testattiin 4 vuotta vanha Renault Zoe, Joo. joka on pikkuakkunen vielä, niin Sekin. yhdisti, kätteli tosi nopeasti ja ihan purkaminen ja lataaminen niin vaihtui yhtä dynaamisesti kuin tässäkin, että Joo. siinä ei ollut viiveitä, Joo. vaikka on vanha auto. No vaihdetaanko sitten bussi tähän tilaan? Vaihdetaan bussitilalle. Pitäisikö mun nyt itse sitten kytkeä sen? Tää historiallinen hetki, kun... Ilman muuta. No mut nyt tää historiallinen hetki sitten, että mä otan sähköä mun bussin akusta. Niin täältä pitää irrottaa tää tökkeli. Eli siellä on nyt tökkeli kiinni ja johto menee sitten tänne. Kättely kestää vähän aikaa. Okei. Laitetaan ensin varmuuden vuoksi tuolle latauspuolelle. Kyllä mä vähän jännittää. Tää ainakin raksuu, nyt alkoi lataamaan.
Eli nyt ladataan akkuun sähköä. Auton Kyllä. akkuun menee nyt sähköä. Kuinka paljon sä haluat, että sieltä otetaan? Ihan vähän vaan. Ihan vähän vaan. Mun pitää päästä kotiinkin vielä. Olisiko tuommoinen 3 kilowattia? Joo, Hyvä. se on hyvä. Ja noin, nyt se vaihtaa. Purkupuolelle. Eli Noin. nyt sieltä otetaan se noin 3 kilowattia. Okei, ja katsotaan vielä tänne näitä mittareita. Eli aika tasan 3 kilowattia lähtee nyt akusta ja 2,7 menee sitten verkkoon. Maksatteko te mulle nyt sitten paljon kilowattitunnista? Tää on niin vähän, että tää taitaa mennä rajojen alapuolelle. Että... Mitäs toi näyttää nyt sitten toi auton näyttö? Katsotaan sinne. Tämähän ei nyt äkkiseltään niin kuin näytä sen kuumemmalta kuin latauskaan. Eli tuo näkyy tuo vihreä lataussymboli. Tuolta pitäisi löytyä sitten. Eli se vaan näyttää sitten putoavia prosentteja. Se näyttää vaan putoavia prosentteja. Eli sulla on tässä pieni softaversio, että siihen ei tullut lisäksi niitä lisämenyjä. Mutta siis täällähän on jossain on se, missä se nyt onkaan se V2L. Ehkä Mä oon jossain sen nähnyt. alta löytyy. Kaksisuuntainen lataus. Täällä on tää Täällä on vaan disclaimeri. disclaimeri, joo, mutta ei ole siis laskuria. Okei. Ei ole. Mutta toi ei myöskään ole pudonnut tosta nyt vielä. Ei. Ja aika kauan saisi olla 3. No, joo, mutta jos se menisi nyt 9997 kilowattia tunnin jälkeen, Niin. pystyykö täältä rajoittamaan vaikuttaa? Ei varsinaisesti, se on Joo. AC-puolella. Eli siis onko tuossa teidän bussissa joku lisävalikko, mikä näkyy? Meillä on eri valikko. No sitten voidaan voidaan katsoa katsoa sekin se vielä. kanssa. Mikä softa teillä on siellä? Meillä on 3.7. Se näyttää sen kyllä 3.5. Näissä ID-busseissa on 3 eri latauskontrolleria Joo. ja 10 eri softaa, jotka kaikki näkyy samalla softanumerolla. Ai jaa, mulla on 3.7. Joo, se itse asiassa pitäisi näkyä. Mutta se pitäisi tulla tähän latausvalikkoon vai? Joo. Mutta uskotaan nyt, että sinne sitten sähköä menee toiseen suuntaan. Kiitoksia sähköstänne. Kalliiksi tuli tääkin kuvaus. No mut vaihdetaanko sitten toi teidän bussi, Meidän jos siinä oli paremmat valikot? Joo, menu näkyy Joo. vielä. No niin, nyt vaihdettiin siis teidän bussi tähän sen takia, että siellä valikossa oli jotain, mitä mun auton valikossa ei ollut, niin nähdään Joo. sitten. Elikkä samalla lailla laitetaan laturi kiinni autoon. Sitten tapahtuu taas vähän kättelyjä. No pitääkö teidän osata sitten jokaisen autojen kättely, vai onko se niin standardi, että ne on kaikki samanlaiset? Pitää osata. Et niissä on pieniä eroja kuitenkin. Niissä on pieniä eroja. Sama Se on vähän sama asia kuin on ollut niin kuin ihan normaalissa latauksessakin. Joo, Et se on se sama kättely. joo. No niin, nyt siellä alkoi akkuun virrata sähköä. Joo, nyt ladataan ja koska se on meidän oma auto, niin otetaan sieltä ihan vähän vaan. Just joo. Mitäs täällä nyt sitten näkyy? Se on välitön lataustaso on 30%. Eli siellä näkyy se limiitti. Eli siihen asti se Purkamiseen. purkaa sitä. Joo, Ja mulla ei ollut. joo. Mutta ei siellä sen enempää sitten. Ei siellä sen Mutta enempää. toi on ihan hyvä. Mutta sitten taas, jos Mutta mitäs nyt, jos mennään sinne täällä sinne? tästä lopetetaan, niin täältä tulee tämä valikko. Okei, Eli välitön lataus, kaksisuuntainen lataus, latauksen purku. okei. Eli siis mitä eroa näissä on? Tämä on kaksisuuntainen lataus, eli dynaaminen 38% välillä. Eli silloin se Silloin se on, EMS päättää, miten se purkaa. niin, auto on aina masteri. Eli Ai auto on masteria. Auto on masteri. Eli auto määrittelee, että nyt käytetään vain 38% välillä. Joo, Sitten latauksen purku 30% on esimerkiksi semmoiseen keissiin, kun pitää ajaa jossain lautalle
jossa pitää olla tietty, Aivan. niin se on, tässä on Eli pitää purkaa tiettyyn tiettyyn prosenttiin, ettei ole liikaa energiaa Niin, autolautalla vaikka. niin, ja näitä keissejä on tulossa. Esimerkiksi autotehtaat saattaa olla pakotettuja purkamaan auton, kun se lähtee tehtaalta Joo, transporttia varten tiettyyn akkutasoon. joo. Esimerkiksi 30. Mutta siis, että nyt jos ollaan tässä, auto päättää, että tuolla välillä voidaan purkaa ja ladata, mutta sitten joku päättää kuitenkin, että koska puretaan ja ladataan. Joo, kyllä. Eli se on se EMS. Se on se EMS-funktio. Joo. Tulee se sitten paikallisesti tai verkon puolelta. Selvä. Meillä onkin paljon enemmän akkua. Te olette imuroinut kaiket vieraat tänne. No nyt on kokeiltu, että ne toimii. Uskotaan, että kaksisuuntainen lataus toimii ID-bussin kanssakin ja Mustangilla ja varmaan sitten ne muutkin autot. Joo, ja sanotaan, että kun kehitys kehittyy, niin koko ajan mennään eteenpäin siinä mielessä, että näitä autoja saadaan käytettyä eri keisseissä niin liikkuvina energiavarastoina. Että sehän siinä on se pääasia. No mutta mitä ne on nyt sitten ne käyttökeissit, mitä tällä voisi tehdä ja voiko mä nyt ostaa tällaisen kotiin? No ihan vielä me ei tätä sulle myydä. Että me Joo. ollaan myyty näitä partnereille, Miksi te ette mulle myy? institutionaalisille asiakkaille, yhdellä autotehtaalle. Joo. Että me nimenomaan halutaan testata tämmöisessä tietyn tyyppisessä ympäristössä kaikki nämä tapaukset, että miten sitä laturia käytetään, miten se toimii ja tavallaan meidän pitää olla aika varmoja sen laturin Joo. toimivuudesta ennen kuin voidaan yksityisille asiakkaille myydä. Niin ja se vaatisi kuitenkin sen EMS, sen Energy Management-systeemin sitten vielä sinne kotiin. Kyllä, että jos ajatellaan, niin kuin puhuttiin, että kuinka monta erilaista variaatioa löytyy omakotitaloista, joissa on erilaisia aurinkopaneeleita katolla Joo. erilaisilla inverttereillä, jollain on jo energiavarastot, niissäkin on invertteri. Se keskusyksikkö, tämä EMS-funktio tarvitaan sinne väliin ohjaamaan energiavirtoja. No miksei siinä ole sellaista standardia, että kaikki inverterit puhuisi samalla lailla, samaa kieltä? Siihen ei ole vielä päästy. Okei. Että tällä hetkellä niitä saadaan toimimaan ihan Modbus-mäppäyksellä Joo. laitteita keskenään. Mutta sielläkin tarvitaan softaa ja taitoa, että Niin, saadaan nämä eri instanssit juttelemaan keskenään. joo. Mutta mikä teidän suunnitelma nyt sitten on? Jatkatteko te edelleen sitten näiden instituutioiden ja tehtaiden isompien B2B-asiakkaiden kanssa? Ja tuleeko tästä joskus kuluttajatuote? Kyllä tästä tulee kuluttajatuote, mutta tosiaan ensin me halutaan varmistaa, että kuluttajan autot toimivat. Että me Joo. ei haluta sellaista tilannetta, että joku on ostanut jostain laturin ja hänen autonsa ei olekaan yhteensopiva. Että meidän pitää niin kuin tavallaan tutkia tuota markkinaa ja olla hyvin varma siitä, että se, kun sen auton kytkee, niin se niin kuin monta vuorokautta toimii, ettei sillä jossain tapauksessa laita sitä yhteyttä poikki. Kauankohan tähän sitten voisi mennä, että näitä kuluttajatuotteita tulee? Puhutaan ensi vuodesta. Okei. No entäs sitten hintapuoli? Mitä tuommoinen suunnilleen tulisi maksamaan? Kyllä puhutaan tonneista. Ykköstonneista kuitenkin. Joo, ykköstonneista. Joo. Ei kakkostonneista. Joo. Jos tarkoitat numeroiden määrää. Niin kuin 4 numeroa. 4 numeroa, Joo. kyllä. Ketkä nyt vois tuolla ruudun toisella puolella ottaa teihin yhteyttä? Suomalaiset yritykset? Yritykset. Joo. Yritykset. Erityisesti yritykset. Joo. Ja kun me tiedetään, että ensi vuonna tulee laaja valikoima näitä pikkupakuja, täyssähköpakuja, jotka on myöskin kaksisuuntaisia. Joo. Et siellä tavallaan se keissi, että jos yrityksellä on 5-10 sähköpakua, että kuinka he saisivat fleettinsä tavallaan sen yrityksen hyötykäyttöön. Aivan. Et jos ajatellaan, että fleetissä on vaikka 5 sähköpakua, joissa alkaa olla uusissa mittava akku, ja niin kuin näkyy, niin eihän sieltä edes paljon oteta, mutta tavallaan sillä on jo vaikutus sitten se yrityksen Joo. sähkökulutuksen Kyllä. piikkien tasaamiseen ja varaenergiana ja muuta. Joo. Onko autokorjaamoilla tällaisia käyttökeissejä? Ei välttämättä autokorjaamoilla, mutta jos ajatellaan ihan semmoista kuin vaihtoautohalli Joo. tai autoliike yleensä. Meillä on Ruotsissa niin ensimmäiset lähdössä, jossa näillä latureilla laitetaan autot
tavallaan energiamarkkinan osaksi. Tämmöinen suunnitelma on olemassa. Aivan, eli niin kuin auton liikkeelle tavallaan uusi tällainen business Kyllä. osa-alue sitten. Ja samalla autoliikkeelle tämmöinen mahdollisuus kouluttaa tai opastaa noita asiakkaita, että heillä on tämä näin käytössä, että tämä voi olla asiakkaallekin semmoinen setup, mikä niin kannattaisi. Vielä noista laskureista, kun Volkkarissa nyt periaatteessa ainakin pitäisi olla se 10 000 kilowattitunnin laskuri, mutta onko muissa merkeissä vastaavia? Ei, se on ainoastaan VA-agentuuri. Joo, mutta luultavasti jostain akun hallintajärjestelmästä näkee paljonko sillä on purettu ja ladattu, että sieltä sen sitten näkee. Tai no, sanotaan, että jos on vanhempi, niin siellä se näkyy ihan ajamisena. All right. Kiitos paljon esittelystä. Kiitoksia. Ja käykäähän kommentoimassa, mitä tykkäsitte V2G-latauslaitteesta. Ja luuletteko te, että teille voisi olla käyttöä tällaiselle latauslaitteelle, joka osaisi ottaa melkein mistä tahansa sähköautosta sähköä sinne omaan kiinteistöön tai verkkoon tai mitä nyt sitten onkaan. Käykää kommentoimassa, käykää tykkäämässä videosta ja palataan seuraava sähköautovideolla. Moi moi! Moi!